Moiva kaikille! Se on Sport of Iron täällä jälleen Minecraftin parissa! Joo, meidän piti nyt viimeksi me ehitty tehdä tätä kaivosta, mutta mennään ekaa tekemään väriainetta tästä kaktuksesta. Haluan tehdä siitä koristetta seuraava kerran, kun me löydän lampaita. Kaktus. Ai jaa! Meidän tarvii... Hetkinen. Pystyks muuten... Ai niin, mulla ei oo uuni. Kun aini sehän oli... En oo kattelut omia videoita pitkään aikaa, vaikka olen joskus kattonut. Joo. Mitä sit tulee? Ai niin joo, no mä jätän nää nyt tänne palaamaan, niin... Hain sitten ne pois. Mutta ensimmäiseksi nyt... Kyllä, mulla oli kuolia. Oliks mulla puuta? Tässä. Noin. Meidän piti tehdä niitä suihtuja viimeksi. Miten niin? Paljon luottelua. No niin, ihan eka nää riitä. Nyt tää on kirves pois tieltä. Okei. Okay. Mennään. Eiks meidän muuten vaihtaa pikkakseen? Nää. Au! Ai niin, tänne meidän pitää mennä viimeks. Ehkä... Ja... Synkkä toi näköjään jatkuu. Se oli aika lyhyt. Ai ironia, jes! Tau! Ei kun niin. Kaks! Ainoastaan kaks! Laita tän iisille. Täällä on pakko olla niitä ihme monstereita. Okei, ne on. Nyt me tiedetään, että niitä on. Selvä. Mä en... Jumala, ei sanottu. Nyt muuten mentiin. Seuraa, niin mä odotan tässä vähän aikaa. Ei seuraa, mitä nuuviskelee tuon. Hyvänä aina, mistä mä tulinkaan täällä. Toki, alkaa maassa. Onko täällä vielä yö? Kun taas tästä, jos vaikka meidän pitää paita nopeasti. Tehtä tää tähän blokkeja, koska... Miksi täs liiskaa sitä skeletonia? Kun en mä tiedä, mistä se ampu. Ei, en mä voinut sinne hyökätä. Mä en voinut mennä sen kimppuun, kun mä en tiedä, missä se oli. Okei, siis nyt ajetaan jotain muuta kuin pelkkää jotain muuta. Mainaillaan. Mulla on ruokaa, joten ei... Okei. Mä pelottaa kauheasti toi zombien ääni. Onks ketään, joka haluaa fightata? Mun pikaksi on kohta riikki. Täällä on kohta rakentaa uusi pikaksi. Sitten laittaa... Itse tehdä varmaan jossain vaiheessa tikkaat. Mä menen kattoo, löytyyks lampaita, kun mä haluaisin koristeita. Tuolla on lammas. Mä haluaisin koristeita. Mä en ehkä tarvi enää noita niin paljon. Lammas! Jorvilla. Ruokaakin tästä samalla. Ei mitään! Siinä vasta aikaa laiha possu. Toivottavasti sinun. Ei juu! Pitäis tehdä parempi miekka. Onko täällä lisää lampaita? Tuolla. Pitää hakkaa kirveksen, kun ei muuta. Mä ehkä tarvii muuta kuin... Mä tarvisin 4 itse asiassa. Mä haluan siis 4. Kuole!
Kuinka monta mulla on? 2. Eiköhän nää riittää? Ei. Vitsi, mun pitäis tappaa 5 lammasta. Vitsi, tästä olikin kovempi työ, kun ovit odottiin. Tapetaan tää vielä tästä ja sitten oikeastaan mennään tekemään parempi joku ase. Tuo ei ole mun kotiin. Pitäis tehdä joku merkki, jos saa mun kotiin. Kun niin mä tiedän, kun mulla on tommonen takapiha tuolla. Voi jättänyt oven auki, eikä ole muistanut laittaa pois, mutta täällä on minun kaktukset. Villa. Tuolla. Tässä. Joo, 3 sain. Joo, mä teen sitä merkkiä nytten. Eiku, ei meidän tarvitukaan, joo. Niin. Eiköhän me aletaan nyt vähän aikaa lopettelemaan tätä. Kiitos vaan kaikille katsojille. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa painaa tykkäysnappia ja muistakaa myös tilata kanavaa ja se olisi tätä. Et sitten moi.